Moi. Terve, terve. Terve, terve. Jope Ruunansuopat ja näin saa tehdä, mutta kaksi isoimmista tappelee oppiriidoista, niin se on pakko kapinoida. Mites kesä menee? Tässä se menee. Levyä yritetään tehdä koko ajan kovasti ja hiki on. Mutta eikö nyt ole kaikista niin kiireisin keikkasesonkin, niin miksi siihen aikaan pitää tehdä levykin? No joo, me ilmoitettiin keikkamyyjälle, että me tehdään tänä kesänä levyä niin, että ei tehdä nyt sit yhtään keikkaa. Että no ehkä ihan muutama. Niin kyllä niitä nyt 20 tähän kesällä sitten kuitenkin tuli. Sitten 10 on heinäkuussa. Että kyllä tässä nyt vähän on niinku kiirettä. Lähetäis tonne kiikkuja kohti. Me sä istut tuohon vieraiden kunniapaikalla. Siitäpä onkin hetki, kun on viimeksi Keinossa istunut. Se on aika yllättävä, että aika moni muukin aikuinen on sanonut samaa. Mutta ideana on siis se, että mä heittelen täältä sulle sanoja. Vastaan, että mitä sulle tulee mieleen niistä. Ootko valmis? Aina valmis. Hyvä. Kesämekko. Juhannustanssit. Lempiruoka. Makkara, joka on hiilostettu grillissä vähän liian mustaksi. Lomaparatiisi. Joko Thaimaa tai kesämökki Suomessa. Roodos vai Rauma? Rauma. Jäätelö. Mitä tahansa, kunhan se on mansikkaa. Kesäkissa. Ei saa ottaa kesäkissaa eikä kesäroudaria. Heinolato. Vanha suomalainen mustavalkoelokuva ja eroottinen kohtaus. Lomaromanssi. No se liittyy sinne Heinolatoon kanssa. Onki. Mato-onginta, ainoa oikea onkimisen laji. Virvelöintikin on jo huijausta. Uimavalvoja. Tähän liittyy semmoinen tarina, että olen ollut töissä uimavalvojana yhden päivän. Ei mulle mitään koulutusta annettu muuta kuin, että sanottiin elvytys, että montako painallusta ja montako puhallusta ja lapsille kahdella sormella ja sinne vaan. Voin kiitos, mitään ei sattunut. Tango. En osaa tanssia tangoa, mutta hieno musalajihan se on. Mies. Se tyhmempi sukupuoli. Aurinkorasva. Tämmöiselle kalkkunalle erittäin tarpeellinen. Satumaa. The tango. The suomalainen tango. Leirintäalue. Hulluutta. Havaijipaita. Aina tyylikäs. Varsinkin yhdistettynä vyölaukkuun. Kyllä. Kiitos. Kiitos, kiitos. Tämän pituinen tämä. Vähän lämmin tulee. Joo, samalla.